Tässä kävelee tyytyväinen veneilijä. Takana on jälleen kerran mukava reissu skipperin veneellä. Tässä videossa käyn napakasti läpi skipperin fleet-jäsenyyden ja tämänkertaisen koeajoveneen Yamarin 60DC eli Daycruiserin skipperin mallistosta. Skipperin fleet-jäsenenä veneilet rajattomasti 6 kuukautta, toukokuun alusta lokakuun loppuun. Maksu menee kerran kuukaudessa suoraan kortilta, lisäksi tankkaat veneeseen matkan aikana kuluneen bensan. Siinä se, ja kaikki hoituu skipperin applikaatiolla. Applikaatiossa teet veneen varauksen, joita voi samaan aikaan olla 2. Pidemmälle ulottuva varaus joko aamuun tai iltapäivään, tai äkkilähtö, jonka voit tehdä samalle tai seuraavalle päivälle joko aamuun tai iltaan. Kolmas vaihtoehto on näiden kahden yhdistäminen, jolloin veneilyaikaa on yhteensä noin 24 tuntia. Vene tsekataan omaan käyttöön satamassa applikaation ohjeilla. Tärkeää on varmistaa, että kaikki on kunnossa ja siistiä edellisen käyttäjän jäljiltä. Jos joku on vialla, esimerkiksi veneen potkuri on saanut kolhun edellisen käyttäjän vuorolla, eikä siitä ole raportoitu, otat kuvat ja annat raportin ennen liikkeelle lähtöä. Veneen tankkaamiseen applikaatio antaa tarkan bensamäärän, joka tankki on lorautettava, joten sitäkään ei tarvitse arvailla. Sitten ei muuta kuin nauttimaan. Tämänkertainen skipperin koeajon vene on Yamarinin tyylikkään ja halutun DC eli Daycruiser malliston pienin vaihtoehto, 6-metrinen 60DC. Se tarjoaa retkiveneilyä isompaa skipperin Daycruiser vaihtoehtoa 63DC:tä kompaktimmassa paketissa, mutta hyvin pitkälle samoilla hyvillä eväillä. Keulassa on kompakti kajuutta, jossa 2 henkilöä nukkuu oikein mukavasti. Avotilassa on sohva ja 2 erillisistuinta. Paikallaan ja hiljaisissa nopeuksissa voi keulaa käyttää istumiseen tai lepäilyyn. Vene on rekisteröity 6 henkilölle. Ajo-ominaisuudet tarjoavat sekä hauskuutta että Yamarinille ominaista turvallista vakautta. 2 hengen kuormalla vene tuntuu sporttiselta, kun nauttii 100 hevosvoiman Yamahan moottorin suorituskyvystä. Hillityllä matkanopeuksilla tämä 60DC kuluttaa mukavan maltillisesti polttoainetta. Kun retki on ohi, siivoat veneen, otat kamppeesi ja tsekkaat veneen avoimeksi seuraavalle käyttäjälle samaan tapaan applikaation kautta kuin miten veneen check-in tehdään. Erittäin helppoa ja mukavaa.